pahoittelut. Terveiset täältä mökiltä, jossa olen vapaapäivänä niin saunarakennuspuuhissa, mutta puhun nyt vähän muista asioista kuin saunarakentamisesta. Eli näistä itsearviointimittareista THL:n väestötutkimuksissa. Ja aloitan ensin pikkusen kauempaa, koska pidän mahdollisena, että ihan kaikki ei ole kovin paljon ollut väestötutkimusten kanssa tekemisissä, väestön terveyttä, hyvinvointia, toimintakykyä koskevien kartoittavien tutkimuksen kanssa tekemisissä, ja siksi mä jonkun sanan niistä ihan alkuun sanon. Eli THL on vastuussa väestön terveyden hyvinvoinnin seurannasta, ja sitä varten tekee myöskin väestötutkimuksia. Seppo, jaatko sä meille vielä mitään? Totapas nyt, se ei ilmeisesti mennyt jakoon, sitten mä laitan uudestaan. Joo, nyt alkaa näkyä, kun laitat nyt sen joo, esitysmuotoon. Näin. Hyvä, näkyy, kiitos. Mainiota. Elikkä näitä väestötutkimuksissa kerätään tietoja, joita muuten ei saada, mutta semmoisia tietoja kuitenkin tarvitaan toisaalta seurantaan ja toisaalta tutkimukseen. Ja seurannan pääkohteita on väestön ja sen osaryhmien terveys, toimintakyky ja muu hyvinvointi. Ja näihin vaikuttavat tekijät, muutokset ja ennakoitavat tulevaisuuden kehitykset, jotta voidaan käyttää voimavarat viisaasti, kun väestön terveyttä ja hyvinvointia pyritään edistämään. Ja toisaalta tämä seurantafunktio on se, jonka takia näitä rahoitetaan ensisijaisesti näitä väestötutkimuksia, mutta samalla ne tuottaa tosi arvokkaan tutkimusaineiston, ja sen tutkimuksen avulla voidaan sitten tuottaa tietoa väestön terveyden ja toimintakyvyn edistämiseksi. Ja oikeastaan niin tuli mieleen se, että kun siinä ekassa puheenvuorossa ministeriön edustaja aiheellisesti peräänkuulutti sitä, että tai totesi, että näitä käsitteitä, keskeisiä käsitteitä käytetään vähän erilaisissa merkityksissä, ja mä voin ehkä oman käsitteistöni avata yksinkertaisesti niin, että näen, että hyvinvointi on yhtä kuin elämän pituus kertaa elämän laatu. Ja tähän elämän laatuun vaikuttaa keskeisesti toimintakyky, ja toimintakyky puolestaan on isolta osin niin kuin terveyteen liittyvä. Terveyspulmat heikentää usein toimintakykyä, mutta ihan niin yksinkertaista se ei kuitenkaan ole. Mutta mennään eteenpäin. Ja ehkä nyt tässä slaidissa mä haluaisin alleviivata vaan tätä ensimmäistä asiaa, eli näissä väestötutkimuksissa on nimensä mukaisesti kohteena väestö. Tietysti potilaat, asiakkaat on iso osa väestöä, riippuen vähän minkälaista palveluista on kyse, mutta sitten myöskin paljon semmoisia ihmisiä, jotka on niin kuin tavallaan jää katveeseen, jos me tiedetään ainoastaan erilaisia asioita palvelujen asiakkaista. No, THL tekee kyllä paljon yhteistyötä näiden väestötutkimusten puitteissa kaikissa vaiheessa, ja niitä on yhdistetty. Aikaisemmin on ollut enemmän, nyt niitä on vedetty yhteen, ja niihin liitetään myöskin rekisteriseuranta. Ja no, ehkä mä tämänkin slaidin vaan vilautan tämän kuvan, että tämä seuranta, joka on tässä alhaalla sinisellä, on tosi tiiviissä yhteydessä tämän tutkimuksen kanssa. Ne ruokkivat molemmat toisiansa, hyödyntävät samoja tietovarantoja ja auttavat yhdessä sitten vaikuttavien palvelujen ja politiikkojen kehittämiseen ja toteuttamiseen ja arviointiin. No, kyselytutkimuksia on tässä pitkä lista, en niitä luettele ollenkaan, mutta niitä on kuitenkin kytketty aiempia, vielä runsaampia yhteen, ja sitten on jonkun verran tämmöisiä
kohdennettuja, mitkä on täällä dian alalaidassa joko väestöryhmään taikka aiheeseen perustuen rajatumpia. Mutta ehkä tämä isoin on nyt sitten ollut viime vuodet nimeltään FinSote, ja sitä ennen oli ATH ja sitä ennen vielä muita nimiä. No sitten osa väestötutkimuksista on terveystarkastustutkimuksia, jossa näitä ihmisiä, jotka sinne tutkimukseen kutsutaan, myöskin tutkitaan ihan kasvotusten erilaisilla tekniikoilla. Otetaan näytteitä ja mitataan sitä ja tätä. Ja täälläkin on nyt sitten fuusioitunut tämmöiset Pohjois-Karjala-projektin seurannasta alkunsa saaneet FinRiskit-tutkimukset ja Kelan puitteissa autotekniikkatutkimuksen Mini-Suomen tutkimuksen pohjalta syntynyt Terveys 2000-tutkimusperinne, niin että tämä nykyinen uusioitunut tutkimus on nimeltään Terve Suomi-tutkimus, ja se vielä, siihen on vielä tämä edellisellä dialla mainittu FinSote-tutkimus yhdistetty, eli siinä on tämmöinen iso kyselyosuus, noin 66 000 nyt vuonna 2022 oli, ja sitten sieltä 10 000 henkilön alaotokselle tehdään monipuolinen terveystarkastus. Ja näillä tosiaan, näillä väestötutkimuksilla tuotetaan paljon semmoista tietoa, mitä muualta ei saa joko lainkaan tai ainakaan luotettavasti, ja myöskin muun muassa väestön elämänlaatu on tällainen asia. No sitten näihin geneerisiin itsearviointimittareihin ja nimenomaan väestötutkimuksissa. Tässäkin mä nyt yritän avata, miten mä tulkitsen näitä pääsanoja. Geneerinen on yleinen, yleispätevä, laaja-alainen ja jotakin ryhmää tai lajia yleisesti koskeva tai edustava, muun muassa Kotuksen mukaan. Ja itsearviointimittari on tässä väestötutkimusten kontekstissa, se on henkilön oma arvio esimerkiksi hyvinvoinnistaan sen jostakin keskeisestä osasta taikka sen kokonaisuudesta, jos mahdollista. No, tässä on nyt tämmöinen taulukko, jossa en tätäkään käy sen tarkemmin lävitse muuta kuin olen nostanut tänne sarakkeeksi tänne oikealle. Varmaan kaikki tietää 15D ja Eurocol. 5D sitten on tämä WHO World Breathistä edelleen tiivistetty EuroHIS-8 mittari, ja sitten on tämä Eurostatin puitteissa tai johdolla kehitetty Global Activity Limitation Indicator, GALI. Ja sitten tämmöinen, joka on varmasti monille huonommin, entenkin nuoremmille ihmisille ehkä huonommin tunnettu, on tämmöinen Erik Allartin hyvinvoinnin ulottuvuudet tutkimukseen nojaava hyvinvoinnin mittari. Ja näitä on nyt sitten käytetty näissä THL:n tutkimuksissa, jotka on täällä vasemmanpuoleisessa vihreässä sarakkeessa. Niiden tutkimusten otos ja ikäryhmä on tässä seuraavassa sarakkeessa. Ja plus tarkoittaa, että se kyseinen mittari on tässä kyseisen rivin tutkimuksessa ollut mukana. Tästä huomataan, että tämä Allartin mittari on nyt tässä tuoreimmassakin, ja sitä ennen se on ollut lähinnä tuolla FinRiskitutkimuksissa. Tämä GALI on ollut näissä tuoreimmissa viimeisen 10 vuoden aikana oikeastansa kutakuinkin kaikissa laaja-alaisissa väestötutkimuksissa. 15D oli Terveys 2000 ja 2011 tutkimuksessa. Eurocol 5 on ollut niissä samoissa Terveys 2000-2011, ja sitten on tässä Terve Suomi-tutkimuksessa nyt, joka on terveystarkastusosuus juuri päättymässä. Ja sitten tämä EuroHIS 8 on ollut oikeastaan tuolta 2010-luvun alusta saakka näissä väestötutkimuksissa mukana. No, mä oon kahdella värillä tähän nyt kirjoittanut, mitä nämä edellisen taulukon mittarit pitää sisällänsä. Ja vihreät GALI 15D ja EQ 5D on tämmöisiä niin kuin tavallaan, ne on terveyteen liittyvän elämänlaadun mittareiksi nimettyjä mittareita. Ja aika
isolta osin niissä painottuu tavallaan sen yksilön omat ominaisuudet, eikä niinkään sen henkilön tavallaan henkilö tässä niin kuin elinympäristössään. Mutta ja ne on oikeastaan hyvin pitkälle toimintakykymittareita nämä Kali 15 ja EQ 5. Että tässä Erik Allardin hyvinvoinnin ulottuvuudet -mittarissa kysytään 3 asiaa: kuinka tyytyväinen vastaaja on taloudelliseen tilanteeseensa, siihen mitä on saavuttanut elämässään ja perhe-elämäänsä. Ja sitten tässä eurohississä on sitten näiden toimintakyky- ja terveyskysymysten ohella kysytään myöskin ihmissuhteisiin tyytyväisyyttä, asuinalueen olosuhteisiin tyytyväisyyttä ja sitä, onko ihmisellä kylliksi rahaa tarpeisiinsa nähden. Ja nämä ei nyt ole suoranaisesti tämmöistä niin kuin perinteistä toimintakykymittaristoa nämä kysymykset, mutta ehkä rohkeinen hiukan kyseenalaistaa tämän terveyteen liittyvä elämänlaatu käsitteen, koska minusta se on empiirinen kysymys. Et monet terveyspulmat, esimerkiksi mielenterveyspulmat, kyllä merkittävästi vaikuttaa ihmisten ihmissuhteisiin, heidän taloudelliseen tilanteeseensa, ja jos näitä terveyspulmia onnistutaan kuntoutuksella tai muilla keinoin lievittämään, niin kyllä se sitten parhaassa tapauksessa näkyy myöskin tällaisissa elämänlaadun ulottuvuuksissa. No sitten on vielä kosolti muita mittareita tai kysymyksiä THL-väestötutkimuksissa, joita voidaan pitää geneerisinä itsearviointikysymyksinä, ja ne koskee esimerkiksi koettua terveyttä. On tämä perinteinen yhden kysymyksen self-rated health, jos on 5 vaihtoehtoa. Työkykyä koskevia kysymyksiä on muutama tämmöinen hyvin geneerinen käytössä, 3-portainen, ja sitten on tämä Työterveyslaitoksella kehitetty työkykypistemäärä muun muassa. Yksinäisyyttä, osallisuutta, avuntarvetta koskevia kysymyksiä. Se on ehkä vähän veteen piirretty viiva, että minnekä se raja tämän päivän niin kuin aiheen sisällä oikein kuuluu vetää. Muutamia esimerkkejä tuloksista. Tässä on nyt näitä tuoreita Terve Suomi 22 -kyselytutkimuksen tuloksia muun muassa vedetty mukaan. Ja tämä on tämmöinen Eurohis 8 perustuva käppyrä, jossa on naisten ja miesten elämänlaadun muutokset vuodesta 2013 vuoteen 2022 väestöä edustavissa otoksissa, riippumattomissa otoksissa. Ja nähdään, että jostain syystä oli tämmöinen nousu tuolla vuodesta 15 vuoteen 18, mutta sen jälkeen aika paljon on haluttu tulkita, ja itsekin olen halukas tulkitsemaan koronan vaikutukseksi isolta osin tämän laskun, mutta täällä 22 vuonna tilanne on jo mennyt aika paljon huonompaan suuntaan. Se nyt sama näkyy tässä tässä taulukossa. Ja niinpä sitten vaan noin 1/2 työikäisistä kokee elämänlaatunsa hyväksi. Eläkeikäisten keskuudessa elämänlaadussa ei ole juurikaan tapahtunut tuoreita muutoksia, mutta tässä nähdään, että esimerkiksi nuorten miesten keskuudessa se on ollut tosi raju. Nämä on tämmöiset luottamusväliviikset, nämä mustat pystyviivat näiden tolppien nenässä. Naisten ja miesten välillä ei ole sen paremmin tasossa kuin kehityksessä merkittävää eroa. Ja sitten vielä tämmöinen tulos, että tämä elämänlaatu ja toinen nyt sitten geneerinen itsearviointimittari, että arvioiko itsensä täysin työkykyiseksi, niin niissä on hurjan isot sosioekonomiset erot. Tässä on nyt koulutusasteen mukainen tarkastelu, mutta samanlainen perushavainto saadaan, kun käytetään muita sosioekonomisen aseman osoittimia. Ja viimeisenä esimerkkinä nostan tähän tämmöisen kuvan, jossa pienestä tekstistä ei varmaan
monikansa selvää, mutta se ei haittaa. Se on Samuli Saarnin väitöskirjan ensimmäinen osatyö, jossa tutkittiin 29 tämmöisen kroonisen terveyspulman yhteyttä terveyteen liittyvään elämänlaatuun. Siinä oli kaksi mittaria, 15D ja tämä Europol käytössä. Ja ehkä mä nostasin ensin tavallaan tämmöisen niin kuin menetelmällisen, tai sitä nyt halua luonnehtia, että eihän nämä 15D ja Europol, ei ne nyt niin kuin nämä tyhjät valkoiset tolpat on näitä eurokoleja ja nämä harmaat on sitten näitä 15D-tolppia. Täällä on nämä 29 terveyskremppaa. Niin ei ne nyt anna mitenkään täysin yhtä pitäviä tuloksia. Et siinä mielessä ne poikkeaa, antaa hiukan erilaisen kuvan. Mutta noin ehkä nyt karkeassa katsannossa ne kuitenkin antaa verrattain yhdenmukaisen kuvan. Tässä on nyt vaan nousee esimerkki, että Parkinsonin tauti niin kuin yksilön elämänlaatua näistä 29 aivan erityisen paljon heikensi. Mutta kun se Parkinsonin tauti on kuitenkin väestössä niin harvinainen, se vaikutus tavallaan väestön elämänlaatuun on aika kuitenkin maltillinen. Sen sijaan vaikkapa depressio, ahdistuneisuus, polve ja lonkan artroosi, selkävaivat ja sitten ehkä yksi, mikä musta jää aivan liian vähälle huomiolle, on virtsainkontinenssi, joka on tietysti enimmäkseen naisten, mutta myöskin miesten ja iän myötä kovasti yleistyvä pulma, joka vaikuttaa väestön elämänlaatuun tosi paljon. Paljon enemmän kuin framilla oleva terveyspulma, vaikkapa syöpä. No sitten ihan viimeinen yritys vastata, että minkälainen on hyvä geneerinen itsearviointimittari väestötutkimusten näkökulmasta. Ja kaksi pääominaisuutta sillä tarvii olla. Ne on sidoksissa toisiinsa. Ensinnäkin sen pitää olla validi, eli sen pitää kattaa se mitattava ilmiö kyllin hyvin. Ja sen pitää olla sille arvioijalle itselleen ymmärrettävä ja helppo vastata. Ja mielellään sen pitäisi olla erotteleva ja herkkä. Ja näitä validiteetin alalajeja on muitakin. Heli voi niistä esimerkiksi teille pitää erinomaisen luennon. Mutta validiteetin lisäksi sen tarvii olla lyhyt, tiivis. Jos se on kovin pitkä, niin sitten mennään siihen raksutteluun, josta Sakari Kainulainenkin edellä puhui, että se luotettavuus, pätevyys katoaa, se on kauhean pitkä. Ja kun meillä näissä väestötutkimuksissa on valtavan paljon erilaisia asioita selvitettävänä koskien elintapoja ja erilaisia kokemuksia erilaisista asioista ja ties mistä, niin vaikka olisi kuinka tärkeä asia ja aihe ja teema, niin siihen ei voi kauhean paljon palstatilaa uhrata. Ja siksi näissä väestötutkimuksissa lyhyys on aivan erinomainen asia eri mittareille. Tässä esitykseni, kiitos.